Räjähdystä valmisteltaessa ei ole vahingoitettu eikä edes tavattu yhtään turkulaista. No mikä tää sun Tampere sitten oikeastaan on? No miten se sulle kuuluu? Kyllä sä sen sitten näet, kun se kasvaa. Sitten sen näkee ja huomaa kaikki. Laineitten pauhu, nuotion sauhu. Tampere suistolle leirille. Kutitetaan vähän aivoja. No, toi nyt meni ihan överiksi ajallisesti, siis mä en tarkoittanut maailmankaikkeuden alkuräjähdystä. Mutta ilman alkuräjähdystä ei olisi maapalloa. No, eikä Suomea, eikä Tampere. Teidän kuninkaallinen korkeusennätyksenne. Minä nöyrin palvelijanne, Tammerkosken kylän porvarissäädön edusmies Paavo-Pekka Porvari ja tämä ei niin nöyrä palvelijani, kauppiassäädön satunnaisäsen Liukko Kamasaksa. Ja kassakar